Moikka taas kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Me tehdään tässä nyt videossa paperilennokki. Simppeli, helppo ja lentää kauan. Ekana taitetaan tästä sivusta. Et sit tulee nyt puolikas. Olkaa varoilla. Eli tää on ihan perus A4 paperia. Tätä voi tehdä meille millä paperilla vaan. Eli noin. Sen jälkeen me avataan se, että sitten tulee tämmönen vähän niinku kirja. Sen jälkeen me laitetaan tämmöset puolikolmiot tai puolikolmiot tai puolineliö. Tämmöset siihen keskiviivalle. Sen jälkeen me laitetaan toinenkin puoli. Jos se vähän menee alle, niin ei se haittaa, jos se on pari milliä. Sitten kun meillä on tämmönen, me vaan laitetaan se alaspäin pikkusen. Me vaan käännetään se, että sitten tulee tämmönen letter. Sen jälkeen me otetaan vaikein vaihe, ehkä. Eli otetaan tästä kohdasta, noin tästä, pari senttiä. Niin siitä laitetaan tähän. Näin. Tämän hienosti, että sitten tulee tommonen. Ja tossa tulee ryppy. Sen jälkeen tää toinen puoli. Sitten tämä vihreä, tämä hieno kaveri. Me laitetaan tähän. Sen jälkeen me vaan otetaan tämä. Ja noin. Sitten tulee tämmönen vähän niinku juna. Sen jälkeen me otetaan tästä. Ja käännetään se. Et sit tulee tämmönen. Sen jälkeen me käännetään se ja vaihdetaan se tämmöiseksi. Sama toinen puoli. Ja siinä teillä on paperilennokki ja kohta näytetäänpä flight test. Okei, flight test. Wow! No ihan hyvin. Otetaan ihan hyvin. Sitten. Lähdetään takaa. Ja sit heittää takas. Okei. Kyllä tää lentää ihan hyvin. Niin nyt mä testaan. Customizable. Tää ottaa kamera toiseen käteen. Customizable. Niin, sitten tähän voi myös tehdä kaikkea piirroksia ja semmoista. Niin. Nyt kameramies. Sinne meni. Sitten täällä on Akseli vähän puuhastellut. Täältä löytyy. Nämä on näitä samoja. No monia Noin mitä just äsken tehtiin. Näitä on muutama. Sitten on tämmösiä vähän erilaisia. Vihreitä sitten tämmösiä. Sitten Finnair Plus. Ja Finnair Plus on semmonen, että se tulee vähän niinku takas. Niin mä näytän mitä. Se tulee vaan. Se vaan periaatteessa. Oho, tonne vähän huono. No. Oho, nyt kuvasin vähän väärään suuntaan. No vähän niin. Se ei silleen. Mutta ei se silleen tule. Sitten 911, what's your emergency? Wow. Missäs Kisu on? Moi Kisu. Moi. Sano moi. Moi. Sano moi. Moi. Okei, moi. Moikka. No, videon päätteeksi se on. Joo, ja täällä on muuten lunta. Varmaan on aika monessa paikassa jo lunta. Se on tietenkin videon lopuksi on tilatkaa ja tykätkää. Se on tilatkaa ja tykätkää ja se oli Akseli, se on moro. Moikka!